Tervehdys, minä olen herra Monotoni ja jatketaan Surviving Marsia. Varmaan aletaan lähestyä viimeisiä jaksoja tässä. Katsotaan, että tätä terraformausta tuskin saadaan loppuun, kun muistaakseni joku näistä on sellainen. Että varmaan tämä kasvillisuus on sellainen, että se etenee sitten todella hitaasti. Että niin kun sitä saa tätä peliä saa pyörittää niin kun viikkokausia suunnilleen, että saa sen sataan. Ja sitä ei voida vauhdittaa jossain vaiheessa oikeastaan. Mutta mä en muista, mikä se näistä oli. Todennäköisesti se, koska kaikki muu etenee aika hyvin. Osa näistä muistakin hidastuu kyllä sitten, kun etenee, mutta yksi niistä oli se oikein kakkiainen. Eli aletaan vähän terraformausta vauhdittaa niin kuin sillä lailla oikeasti kunnolla. Kun meillä on 20 biljoonaa miljardia, kun noi oli. No, joku sellainen. Mutta joo, aletaan vauhdittaa tuota terraformausta, eli mikäs täällä on se? Eikö tätä ole tutkittu? Resource Martian Vegetation. Open Farm. Hei! Mites tää on terraformauksessa, tää Open Farm? Sitä ei kyllä pysty vielä tekemään varmaan ollenkaan. Okei, ja Core Heat Convector. Ei itse, meidän täytyy tehdä muuten tutkimustyötä sitten aika paljonkin. Niin siellä on toi Omega-teleskooppi, se on aika jees. Artificial Sun olisi oikein kiva saada energiaa tuohon terraformaukseen. Mutta tutkitaan, kaikin on nimittäin niin naurettava. Laitetaan se seuraavaksi. Increased temperature. Mitäs täällä on muuta? Open farm. Fully grown plants are harvested for food by drones. Tarviikohan tää mitään niin kun, kaikki nyt lämpötilaa tarvii ja vähän ilmakehää johonkin pisteeseen, että saa tän domeless farmingin. Okei, terraturism. Nuclear terraforming. KHG, korkin, bla bla bla. Tässä, improves temperature of Mars gradually consumes water. Core heat convector. Okei, nämä vaatii muuten ihan hitosti tuota tutkimustyötä jo tuolla noin, että damn. Drones work faster ja less. Okei. Ehkä me rakennetaan toi KHG-faktori, tai tutkitaan KHG-faktori ainakin sitä alusta ja ollaan tyytyväisiä nyt niihin alkuunsa. Joo, okei. Hei. Water level 100. Change per soul 0,1% tuosta järvestä. Nämä vie ihan hitosti tilaa ja ne ei vaikuta juuri mitään sitten tuohon ilmakehän tilanteeseen. Hei, toxic rains can now be expected. Missä siinä lukee? Oho, toxic rain will harm any plant life struggling to survive in the harsh Martian soil and degrade it even further. No voi hitto. Eli nyt saavutettiin se piste. Tuliko se tästä, kun tämä saavutti 25%? Hieman ikävää. No, mutta niitä ei kuitenkaan tapahdu koko aikaa, joten sinällään ei mitään hirveämpää hätää. Ne tulee semmosina vähän niinku Dust Stormikin ilmeisesti. Mut sitten Planetary VF ja katsotaas näitä terraforming vaihtoehtoja. Trigger Meteor Shower, okei, toi ei liity terraformaukseen. Capture Ice Asteroids. Olikohan toi toinen lähdössä jo tolle tehtävälle? Eiku tässä, current state, waiting for regard payload to arrive. Ja tuon toi seti. Eli lähdetään tälle tehtävälle. Oho, ei kun tolle tehtävälle. Noniin. Refueling, joo. No niin, terraformaustehtäviä sitten niin kuin ihan pirusti vaan.
Miksi meillä on miinus yksi vettä? Dust storm approaching. Dust storm, okei. Okay. Se nyt ei ole kovin paha. No okei. Okay. Se itse asiassa muuten on... Tällä hetkellä muuten saattaa olla aika paha. Kun... Toi... Paljon nää vie sähköä muuten? 5, okei. Okay. Katsotaan, voiko nää rakentaa niinku ihan tollain? Noin. Ai näitä on vieläkin. Vieläkin? Ei kai ne... Eiks ne prefabit jo pitänyt loppua? Ah, okei. Okay. Joo, tosta tuli sitten vedentuotantoalue. Mutta joo, vettä tullaan tarviin aika paljon. Niin... Hetkinen. Yhdisti sä nyt sinne. Sitten kaikille vie sähköt tosta. Tosta. Noin. Olisiko nyt siinä? Enkäs tuo vie yksi aika kaukana ja siltä puuttuu putkikin. Uneven terrain. No niin. Paljon nää tuottaa per laitos? 1,2. Mut sehän on aika hyvä itse asiassa. Volumeereja on ihan pirusti, joten laitetaan control ja click, niin kaikkiin hydroscopic coating. Sitten tarvistaa hapen tilanne. Stored oxygen puolilla on varastot. No se on aika hyvä itse asiassa. Meteor incoming. Research complete. Ja nyt valmistuu Omega-teleskooppi. Tai siis sen tutkimustyö vasta. Eli 300 metallia, 300 piiriä. Tässä olisi kaikki resurssit, mitä on. Ai täällä rakentuu muuten tämmösekin. Toi... Tilataan vähän tarvikkeita. Ton verran täytyy tilata ekstraa oikein niin kuin huomattavasti. Kaikkea pitäisi olla... No niin. Kaikkea pitäisi olla reilusti. Funding received. Sitten. Terraformaukseen liittyen... We have a delivery on the space elevator. Joo. Eiku niin, Forestation Plantti on vielä kesken. Ja se on tulossa ihan tossa justiinsa. Mites meidän tutkimustyö? Research per sol, okei. Okay. Nää on tehnyt jo aika hyvää työtä. Ja toi on sammutettuna. Research complete. Ei no niin, Martian Vegetation Reserves. Nyt tuli paljon luettavaakin tänne itse asiassa. Martian Vegetation Reserves, onko tässä mitään? Pälä. Joo, tosiaan ei ollut mitään. No ei vaan tarvii vettä ja joo ja lämpöä ja jotain. Okei. Okay. Ja seedsit. Jep. Eli nyt paljon nää vie energiaa sitten nää. 10 nääkin. Mites nämä fuusioreaktorit? Ja paljon tää monttu tuottaa tota... Metals production, nyt se on 50. Eli aurinkopaneelien määrää voidaan kasvattaa huomattavasti. Nää tuottaa vaan 5. Attention, mitä? Mikä juttu toi on? Ai onko se tohon sitä Dust Stormista tuleva varoitus? Mites mä olen noita Machine Partsejakin on ylimääräisenä todella paljon. Ja näihin voisi upgradeata noin polymer
Bladesit. Kaikki. Näissä on muuten ihan valtava toi tuotanto. Joo. Varmasti taas lisää tähän tuulivoimaan täällä korkealla. Paljon näiden maintenance muuten on? Per laitos. En tiedä, mutta sitten varmaan rakennetaan lisää noita. Hetkinen, onko täällä muuten machine partsia? Desired amount. Tilataan 5. Okei. Research complete. Greenhouse Mars. KHK factory. Temperature. Okei, nyt tuli tosta opetusta. Mutta toi KHK factory. Kun nää tuottaa ilmakehän paksuutta. Nää laitokset, joita käynnistyi muuten nyt pari kappaletta. Ihan justiinsa. Ja ne kuluttaa tuota waste rockia. Ihanaa. Mut KHK factory, ne on täällä. Change per sol 0,05. Come on. Aika köyhää. Ja kuluttaa 10 sähköä kuitenkin. Voi hyvänen aika. Ai niin, muuten meillä on bensan tuotannossa pieniä ongelmia varmaan. Näitähän laitoksia lisättiin kyllä viimeksi. Oliko se just viime jaksossa? Mutta. Nyt vettä tuotetaan 9 enemmän kuin tarvis, elikkä, mut sitten ei ole varastoissa kovinkaan paljon. Stored water lasts 22 tuntia. 23 tuntia. Eli joo, tarvis saada varastoihin tätä vettä aika paljon, että tämä homma pyörisi pidemmän myrskyn aikaankin. Täällä on muuten ongelma. Mä en tiedä sitten, että... Hetkinen. Ei kun tota piti kattoo. Täällä on raja, okei. Vitsi. Tästä kivestä täytyisi oikeasti päästä jollain tapaa niin kuin tehokkaasti eroon. Noi... Terraformaus-projektit ei riitä. Tää on ihan uskomatonta, kuinka paljon se tulee. Aha, shuttle hopit muuten pitäisi olla isoimmalla prioriteetilla kaikessa. Funding received. Ja itse asiassa drone hopit pitäisi laittaa kans korkeimmalle prioriteetille, että niitä huolletaan ehdottomasti ekana. Hetkinen, onks täällä? No more shuttles can be constructed. Joo. No ei terraformausprojektit. Ne vie todella paljon tuota bensaa, niin no ei suppilata hätää kärsimässä täällä. No niin. Ai, meteoriitteekin vie samaan aikaan. Tuossa oli muuten tommonen, että control ja click, niin kun sulkee kaikki Stirling generaattorit. Ihan kiva, että tietää sen nyt. Stored water lasts 20 tuntia. Upsi. Tota. 20 tuntia meillä on vähän pidempi toi myrsky. Ei mitä, Stored Water last 21 tuntia.
Se heilahtelee toi kulutus vähän sen, niin... Oliko siellä vuoto muuten? Hmm? Terraforming boost 18%. No, kyllä tästä myrskystä selvitään, ei siinä mitään. Nyt se on taas 13-12 tuntia. Tuollaista pientä heittelyä on, mutta... Ei, se on niin tärkeetä. Tuolla olisi muuten vettä. Hei, niin. Noni, nyt tuli varoitus vedestä. Mut mä unohdin kokonaan sen Omega-teleskoopi. Funding received. Eli 300, joo, ja 400 betonia, 80 sähköä. Okei, tää tekee muuten niin paljon kaikkea hyvää, että... ja tää ei tarvi ihmisiä niin kuin mihinkään, joten tää voidaan laittaa jonnekin, ihan minne vaan. Toi... Tota. Missä olisi paljon betonia valmiiksi jo? Tuo 84. Tässä on betonitehtaat. Tosin niin, se vaatii kaikkea muutakin todella paljon, että mitä Problematic moksii? Mhm. Joo, ne happigeneraattorit sammuu aina tuon myrskyn ajaksi, mutta ei käynnistynyt uudestaan. Sitten, no korjakkaa se. Se yksi moksigeneraattori ei toimi 24 tuntiin, ei kovin paha. Joo, jos laitetaan Omega-teleskooppi vaikka tähän. Tai sitten... Täällä on jo hirveä sotku. Tähän vaan. Missä on toi... Dozeri? Jos tehdään semmonen pieni... Oho. Hetkinen, miten tää toimii? Ei kun niin, se oli jostain tuolta ihmennäppäimestä. Oho. Pistetään vähän matalaksi tätä aluetta. Tästä kyllä katoo tommosekin, mutta... No joo, siihen on mennäkö teleskooppi ja sitten tehdään... Ai hetkinen. Olisiko tämmönen MDS? Ei pysty tekemään minnekään, missä olisi laaseri. Nämä on aika hyvin suojattu nämä kriittisimmät kohdat tällä, mutta... Joo. Tuossa menee hetki. Space Elevator. Tilataas noitakin nyt sitten. Ja näitä piti tilata aikaisemmin, mutta ei mahtunut kyytiin enää. Eikö se Forest Station, se tuli äsken? Joo. Maintenance 1 polymeeri. Mitäs polymeerit sanoo? Okei, aika hyvä. Siellä jotain 24. Jos näitä tämmösiä outposteja, mitä tänne on vähän niin kuin perustettu, niin käyttäisi tähän... Funding received. Tähän. Maankaltaistamiseen, niin se voisi olla aika jees. Noin. No, siinä on jo 5 vai ainakin. Ja jokainen vie yhden polymeerin huoltoon, niin ei vitti ihan hirveästi tehdä ylimääräisiä.
Sitten näille viedään. Mikäs tää on, hei? We have a delivery on the space elevator. Tää oli hitaalla vaan. Joo. Eikä siitsejä pitää viedä nyt sitten paljon laajemmalle alueelle kuin aikaisemmin. Miksi tänne viedään bensaa? Ja ruokaa. No betonia ehkä voidaan tarvita korjauksiin, mutta... Ihan älyttömiä juttuja taas tehty täällä. Machine partsia ei muuten tällä alueella kun ollenkaan tarvita. Ellei tää. Ei kun niitä oli polymeerihuollolla. Ei, nää on machine partsilla muuten huollettavissa. Juu, niitä tarvitaan. Ja seedsit oli siellä kyllä ja fueli pois vaan. Sitten oli tää alue. Sterlingit auki taas. Hop, hop. Nyt toi kasvillisuus lähtee hieman kasvuun nopeampaa, mutta toi on niin minimaalista, mitä nää vaikuttaa. Seeds on, joo. Okei. Okay. Ja hei, täällä olisi Omega-teleskoopilla nyt sitten paikka. Ja siihen taisi muuten ekskavaattorinkin rakennettua, mutta... Meteor incoming. Joo, siitä tuleekin taas mielenkiintoinen projekti. Anomaly found. Anomaly. Loistavaa, hei. Meteor incoming. Tää on jossain hajalla. Meteor incoming. Täytyy lähettää commanderi korjaa. Split power grids. Siellä vähän osu. Mutta drone toimii. Kun niissä on oma virtalähteensä, joo. Meteor incoming. Latausasemia ei kyllä ole. Mä luulen, että ne... Niin tuossa dronehubissa, siellä on yksi latausasema ja se pitää huolta noista. Destroyed vehicles. Ai vitsi. Kaksi tuhoutu tuolta alueelta. Onko siinä on tupla latausasema muuten. Voisi vähän laittaa lisää näitä latausasemia tänne. Noin. Pitäisikö tätä reikää vähän laajentaa? Research complete. Microfusion. Hei, Artificial Sun. Consumes vast amounts of water on startup, mutta ei sen jälkeen. 9 tuntia vaan vettä muuten. Voi paska. Onks täällä niin... Tuolla on tommonen syvä lähde. Mutta ei ole teknologiaa vielä, pitäisi tutkia se semmoinen joku deep juttu, mikäli. Funding received. Ei vitsi.
olikohan sittenkään ihan fiksua hoitaa sitä mysteeriä sillä tavalla, kun hoidettiin. Koska. Toi vesi, mitä ne syö, juo, käyttää öisin, niin se on aikasmoinen määrä ilmeisesti. Mistäs täältä saadaan sähkö? Oho. Oliko tuolla muuten? Ei siellä mitään. Ja tossa on just reikä kivasti. No, tehdään sitten tosta ohi. Oho. Meikaino sen ruutuun justiinsa, josta ei saa sitä vettä otettua. Okei. Sitten. Oho. Vitsi, kun näillä kaikilla on toi maintenance tommonen. Maintenance. Ai niin, laseri piti tehdä muuten sinne suojaamaan omega-teleskooppia sitten. Jos siihen osuisi jotain, niin se olisi aika katastrofi. Olisikohan se tossa. Mä vähän oletan, että noilla on 100% suojaus. Se on aina hyvä olettamus. Olisiko täällä joku toinen laseri? Ei mitään hajua. Hei, joku tehtävä on muuten valmistunut tuo. Katsotaan se kohta. Noin. Ja täältä ei foodia, ei rarimetalleja. Millä häntä huolettiin? Ei fuelia todella. Siitsi kyllä. Rare food. Fuel. Eli sieltä laskeutuu jotain takaisin. Ja noin menee justiinsa, että ne pystytään rakentamaan. Anomaly analyzed. Joo. Mut toi vesi, voi hitto, se on ongelma. Mitäs toi? Hetkinen. Tilataanpas. Ei kun tarviiko muuten tilata? Joo, sitten tutki tuota moisture-juttua. Tilataan brief appina niitä moistureita. 10. Noin. Moistureita. Sitten samalla eristetään terraformausta tuttuun tapaan, eli tänne. Ai, tuossa on muuten täysin vihreitä jo. Pistetään tohonkin sitten. Tää on vähän tämmönen alue. Joo, pikkuhiljaa se alkaa se kasvillisuuskin sieltä pilkistää. Olisiko? Kahdeksaksi tunniksi vaan vettä. Siis toi on uskomatonta, toi kulutus. Anomaly found. Life support. Hei, täällä on muuten valmis infrastruktuuri tätä varten. No, okei. Okay. Anomaly analyzed.
Tässä tuleekin tämmönen oikein lifeline. Eiks nää kulutti polymeereja, eiks vaan? Sitten kun ne on siis tuotannossa. Tostakin tulee 8 polymeeria lisää sitten, jos ne on sillain. Eiku metallia? Ai jaa, okei, no sitten tässä mitään hätää. Ja kaikkiin hydroscopic coating sitten vielä päälle, niin. Anomaly analyzed. Okei. Okei, sitten siellä on ihan tarpeeksi noita. Eikö täälläkin pumpata? Okei, mikäs tossa on ongelma? Anomaly found. Waste rock storage is full. Okei, mutta täällä voi olla ympäri maailmaa tommosia ongelmia. Joo, koska mä en oo seurannut funding näitä yhtään. Meteor incoming. Että ilmankos vesi loppu. Häh? RC Commander, joka meni pelastamaan sitä transporttia, hajos. Anomaly analyzed. Joo. Hei, meidän Omega-teleskooppi-juttu. Mites me pärjätään sen kanssa? Ei huonosti. Tilataan osia. Ei metallia tilata, se olisi. Tilataan siidejä vähän se. Joo. Tähän on mennyt muuten oikeastaan aika hyvin. Siinä on todella paljon tota tavaraa sitten. Funding received. Jo nyt. We have a delivery on the space elevator. Ei pitäisi päästä resursseja niin alas, kun äskenkin päästettiin, kun se saattaa keskeyttää noita huoltoja ja kaikkea, niin ei hyvä. Tai taas mikrobiirejä vaikka tuolta. Metallit sinne on jo vähän niin kuin anomaly analyzed. Saatukin. Hei, meillähän on terraformaus muuten edennyt aika hyvin. Aika hyvin. Ja yksi mikä piti tehdä aikoja sitten oli tää Shuttle Hub. Tänne niin kuin vaikka tuohon johonkin. Siihen. Et nää hubit tai domet sais oikeastaan vähän niin kuin oman Shuttle Hubinsa tonne. Ja sit parannetaan koko maailman logistiikkaa, kun saadaan 6 sukkulaa lisää tänne. Katsotaan terraformaus-juttuja. Toi voi aiheuttaa happosateita. Tää on varmaan aika kiva tehtävä. Lähetetään Atlas 1 sinne. Capture meteors. Ai niin, toi on vähän. Siitä voi saada anomalioita, se on aina kiva. Jos lähetetään tonne, kiva. Antaa mennä. Kaikki on plussaa, mitä voidaan tehdä tolle terraformaukselle. Mut sitten on tää Delta-sukkula, jonka mä haluaisin oikeastaan lähettää maahan takaisin. Kuin olisi ehkä kiva saada ihmisiä tänne lisää. Ehkä. Ei meillä ole muuten 26 työtöntä vai? Miksi niitä on niin paljon?
avataan työpaikkoja. Ruokaa on muuten ihan pirusti. Ylituotantoa ties kuinka paljon. Tota noin. Onko täällä työpaikkoja, jossa olisi tilaa? Noihinkin voisi kaikki laittaa magneettiset filterit. Tota noin. Täällä ei ainakaan ole koulutettu oikein näitä ihmisiä, että... The bomb. Oho. Ahaa, joku haluaa testata jotain pommia. Ei kuulosta kovin hyvältä. Follow the message, identify the sender. Do it now. Okei. Okay. No, mutta ainakaan mitään ei tapahtunut sitten. Toivon sarjassa me kuulisi sellaiselta, että vois mennä aika pahasti pieleen. Okei, okay, eli työttömien... Niitä on... Vähän joka domessa. Erityisesti noissa pikkudomeissakin oli. Okei. Okay. Mitä meidän tarvitsisi valmistaa? Katsotaan sellainen juttu. Mikropiirejä voisi valmistaa enemmänkin. No, mutta niiden kulutus on nyt kyllä tällä hetkellä... No, 50%. Tehdään semmonen juttu, että... Missä on Hafkin? Oikeastaan, mutta katsotaan palvelut. Average morale, comfort. Mistä ne valittais? Miksi ei kukaan valita mistään? Ei täällä ole muuten kodittomiakin. Hei, mä luulen, että tohon tehdäänkin tämmönen... Missä on? Hafking-instituutti tänne toinen, joo. Tossa on toi oikea Hafking-instituutti, mihin pääsi ainoastaan scientistit. Mutta jos tehdään tähän toisen tämmönen Hafking-instituutti, missä kaikki saa pelata niin sanotusti. Että poistetaan siellä se vaatimus, niin sitten noi voi ruveta tiedeporukaksi tuolta, noi työttömät. Funding received. Ah, okei, okay, toinkin muuten. Voisitko sä tunkea ne osat jonnekin? Täällä on kyydissä mikrobiirejä. Hyvä. Ne meni kaikki sinne. Loistavaa. Hei! No deposits. Ai jaa. Hei, meinasin, että siihen saataisiin porukkaa töihin, mutta ei. Sukkuloita voisi vähän rakentaa lisää. Ja sitten tilataan niitä mikropiirejä, ettei ne lopu kesken missään tapauksessa. Oho. Ja siihen meni, ja niitä tarvitaan nykyään aika paljon. Jees. Mikä toi on? Funding received. Prefabs. Moisture hanging gardens arkologu. We have a delivery on the space elevator. Joo. Tällä on 3 dronia vaan tällä keskipaikalla. Ja työttömyysongelma. Se ei oikeastaan vielä ole ratkeamassa millään tavalla. Construction process.
Eli vähän niin kuin mikrobiirejä pitäisi tuottaa lisää. Tehdään semmonenkin tonne. Oliko se elektroniks? Se kuluttaa kyllä noita British, ei kun rare metalleja se on. Mutta... Okei. Okay. Eli oikea Hafkin-instituutti on aika hyvällä mallilla. Nyt tänne alkoi ilmestyä näitä random-tyyppejä tutkimaan asioita. Mikä voisi mennä pieleen? No active research. No. Research complete. Mikä siellä valmistui muuten? Ai se on joku... Se on ihme kans, mutta se on toi vähän tommonen. Breakthrough. Biotech. Medical Center. Olisiko täällä jotain niinku... Biorobotics Workshop. Okei. Okay. Water consumption of domes reduced by 50%. Tämä olisi muuten aika kova päivitys. Seed vegetation. Ai vitsi, näiden kustannukset on niinku tähtitieteellisiä. Oi jummajammi. Täällä on niin paljon deep water. Täällä on niin monia hyviä teknologioita. Mutta hetkinen, mikä se oli, mikä domejen vedenkulutus puolittuisi, niin toi on varmaan aika kova. Sitten terraformausta. Joo. Mennään noilla eteenpäin. Meteor shower incoming. Breakthroughs discovered. Breakthroughs. Residency in archaeology get a bonus to work performance based on the number of unique perks and specializations of colonies living in the archaeology. Okei. Okay. All colonies gain plus 20 performance during night. Okei. Okay. Ei nyt mitään sellaista mullistavaa oikein, mutta aika hienoja. Toxic rain tulossa. Okei. Okay. Toxic rain. Johtuuko se, mistä se, onko se tästä atmosfeeria? Ehkä se tulee, se atmosfeeria parantaa vaan paljon vai? Ehkä se on kaikista vähän. Paha sanoa. Mä en muista sellaisia. Mut joo, hei, mitäs? Täytyy varmaan heittää jakso paketti tässä vaiheessa ja... Funding received. Niin se on sen nykyisen vuoron toi. No niin, nyt tuli muuten valtavasti työpaikkoja lisää ja laitetaan nää. Scientistit voi jakaantua noihin kahteen keskukseen tuolla. Ja täällä vapautui niin kuin tuotantopaikkoja ihan hemmetisti, niin joo. Ja tuolla tulee lisää asuintilaa, 10 työtöntä on yhä täällä. Onks täällä niin kuin... Täällä on varmaan kaikki työpaikat ihan auki. Olisiko kodit? Täällä on muutama kodito. Pitäisikö tälläkin alueella ei fuusioreaktoria viitti rakentaa tänne? Your attention.
we know who our saboteurs were. We take us and reach the conclusion that China is to blame. As to things stand now, we have no way of retaliating. However, we have mastered a long-term plan through which should opportunity ever arise, we could get payback for the reckless actions. Okei, laitetaan rahastoon 500 miljoonaa, jos tulee mahdollisuus tehdä jotain vastaavaa. Vastaavaa sitten Kiinallekin. Sellaista pientä härnäämistä. Mikäs sen parempaa kuin naapuririidat Maaressissa. Joo, mutta ei mitään, hei. Vedetään jakso poikki tässä kohtaa ja ei muuta kuin kiitoksia katselemisesta ja se on varmaan.